Where is it? Missä se on? Kuuntele ja toista. Missä se on? Se on laatikon päällä. Se on laatikon päällä. Missä se on? Se on laatikon alla. Se on laatikon alla. Missä se on? Se on laatikon takana. Se on laatikon takana. Missä se on? Se on laatikon sisällä. Se on laatikon sisällä. Missä se on? Se on laatikon edessä. Se on laatikon edessä. Missä se on? Se on laatikon vieressä. Se on laatikon vieressä. Missä se on? Se on laatikon vasemmalla puolella. Se on laatikon vasemmalla puolella. Missä se on? Se on laatikon oikealla puolella. Se on laatikon oikealla puolella. Missä se on? Se on laatikon yläpuolella. Se on laatikon yläpuolella. Missä se on? Se on laatikoiden välissä. Se on laatikoiden välissä. Kerrataan. Päällä. Päällä. Alla. Alla. Takana. Takana. Sisällä. Sisällä. Edessä. Edessä. Vieressä. Vieressä. Vasemmalla puolella. Vasemmalla puolella. Oikealla puolella. Oikealla puolella. Yläpuolella. Yläpuolella. Välissä. Välissä. Pöllö. Pöllö. Laatikko. Laatikko. Kiitos, että katsoit.